toivottavasti kuuluu, tää pitää kuiskutella, koska mä oon nyt tämmöisessä seminaaripaikassa Hämeenlinnassa. Mä oon oikeastaan UFO-seminaareilla. Ja tuolla just parhaillaan meneillään Kalevi Riikosen puheenvuoro. Kalevi Riikonen on tämmöinen kontaktihenkilö. Tarkoittaa sitä, että se pystyy ottaa yhteyden avaruusolioihin, joita myös ihmiset on. Eli parempi termi onkin sanoa, että voi ottaa yhteyden niin kuin maan ulkopuolisiin olentoihin. Ja täällä on aika kiinnostavaa settiä ollut. Täällä on mielestäni tuntuu niin kuin aika sen niin kuin peruspaketti. Niin kuin 2012 maailmanloppu, peltokuviot. Ja sitten jotain tosi niin kuin esoteerisia asioita. Ja kaikkea hyvin semmoista, mitä niin kuin monet ihmiset sanois niin kuin tosi kahjoksi ja ehkä hulluksi. Ja sen takia mä itse asiassa onkin täällä, koska mä oon tekemässä täällä juttua, mistä mä en voi vielä kertoa, koska se on niin kuin tämmönen työhomma, mikä ehkä paljastuu tossa pian. Toivottavasti se onnistuu. Ja mua niin kuin kiinnostaa se, että kun tämmöisillä ihmisillä aina nauretaan usein, niin miten ne niin kuin miettii siitä? Ja miten ne toivoo, että niihin suhtaudutaan. Ja se on hauska. Voidaan paikkaan. Tai mä näytän, minkä musta tuolla on. Semmoinen suuri, vahva virtaus. Ja sitten se on sikäli erikoinen, että kaikenlaisia siellä on liikkunut, mutta tämmöistä, jota tunnistettiin, niin ei ollut havaittu aikaisemmin millään tavalla. Sitten myöhemmin kukkien kautta selvisi, ei suinkaan siinä tilanteessa, mutta myöhemmin kukkien kautta selvisi, että kyseessä on tämmöisen niin solaarisen tietoisuuden tulevaisuuden yhteenvuoroksi mestari. Eli hän antoi ensimmäisen häiväisyyden tulevaisuuden. Täällä on aika hauskaa kyllä. Nämä on niin kuin tosi tämmöisiä niin kuin mukavia ja kivoja tyyppejä nämä UFO-tutkijat. Ja niin kuin mielellään jotenkin, tosi mielellään kertoo uskomuksestaan ja maailman käsityksistä. Ja niitä on aika kiva kuunnella. Mä en tiedä, mitä mä varsinaisesti olen oppinut niistä. Ehkä jotain semmoista niin kuin erilaisuuden arvostamisesta ehkä. Ja sillä lailla, että nämä on erilaisia ihmisiä tai näillä on erilaiset uskomukset. Mutta ja sitten me niin kuin nauretaan näille helposti. Mutta se niin kuin pätee se kuvio myös muihin erilaisiin vaikka tyylisuuntiin, millä myös saatetaan nauraa. Niitä pitäisi ehkä ymmärtää. Nyt mulla ei enää mitään niin kuin järkevää sanottavaa. Mä oon ollut täällä nyt 8 tuntia ja vielä on tunti jäljellä. Sitten mun pitää odottaa vielä tunti tuolla. Uiso. Se on makea juttu, jos se tulee onnistua, se työhomma, mihin tää tulee.